On päällä. Tähdennetään tässä nyt vielä, että ei olla vielä tutkijatohtoreita, eli väittelen tässä kahden viikon päästä vasta. Okei, selvä. Korjataan se. Mulla on esitys, joo. No niin, siellä on otsikko Elävä maa ja ihmisen terveys, mutta spoilerina tutkin todellakin mikrobiomia, eli niitä bakteereita erityisesti sieltä, ja niiden yhteyttä meidän immuunipuolustukseen, eli puolustusjärjestelmään. Mä oon Helsingin yliopistolta ja luonnonvarakeskukselta, ja nyt teki mieli huutaa tuossa, kun puhuttiin just näistä siemenistä. Mä olin pari viikkoa sitten tutkijavaihdossa Itävallassa biotekniikan instituutissa, jossa he nimenomaan pyrkii löytämään esimerkiksi lääkekannabiksen siemenen mikrobiomia, ja he pyrkii tuottamaan sitten laboratorio-olosuhteissa niin, että se tuottaisi mahdollisimman paljon esimerkiksi THC:tä. Ja se oli hyvin ristiriitaista olla siellä, koska siellä pyrittiin löytämään siitä mikrobiomista vielä just semmoiset bakteerit, jotka niin parantaa sitä tuottoa entistä enemmän. Ja mä yritin huutaa heille, että ei se voi mennä näin, että ei me voida ottaa sieltä vaan niitä yksittäisiä. Että jos meillä on niin kuin munkin näytteissä, maaperänäytteissä on satoja tuhansia sellaisia niin kuin variantteja, niin mistä mä tiedän, mitkä niiden väliset yhteyksistä on niin kuin tärkeitä. Ja he halusivat siellä nimenomaan ottaa ihan yksittäisiä bakteereita. Et se oli mun mielestä hirveän vaarallinen niin kuin polku. Ja just nimenomaan kun puhuttiin tässä, että aletaan tuottamaan sitten jotain niin kuin laboratorio-olosuhteissa meidän ruokaa, niin puuttuuko siitä kokonaan tämä mikrobiomipuoli, joka on meille todella tärkeää, joista puhutaan todella vähän. Mutta hypätään tänne mikrobiomin ja immuunipuolustuksen maailmaan vähän syvemmälle. Alustuksena arvioiden mukaan 70% maailman kansalaisista tulee asumaan kaupungeissa vuoteen 2050 mennessä. Ei ole meille kovin luonnollinen ympäristö. Siinä on Helsingin keskustan ihanaa päällystettyä aluetta, jossa maaperä ei ole vapaa, ei ole ollut pitkään aikaan. Samaan aikaan nyt jo länsimaiden asukkaista 1/5 kärsii kaikenlaisista immuunivälitteisistä sairauksista. Näitä on allergiat ja näitä on astma, tyypin 1 diabetes. Ei kovinkaan montaa sukupolvea sitten tämä oli meidän arkiympäristö. Siellä se luonto oli kaikkialla meidän ympärillä, se tuli oikeastaan kotiin sisälle, että se oli kaikkialla siinä. Mutta eihän me täällä siis enää asuta. Tämähän nyt on lähinnä tuommoinen niin kuin joku ulkoilmamuseo. Ja sitten kun me lähdettiin siitä todella nopeasti laukkaamaan noihin kaupunkikohteisiin, niin meidän yhteys niihin luonnon mikrobeihin on vähentynyt ja samalla sitten nämä immuunijärjestelmän häiriöt on lisääntynyt. Ja näyttää todellakin siltä, että viljelysmaat on todella ratkaisevassa roolissa tässä. Tässä näen, että nämä immuunijärjestelmän häiriöt lisääntyy, eli me ei olla yhteydessä enää siihen viljelysmaahan, siihen monimuotoiseen viljelysmaahan ja erityisesti niihin mikrobeihin sieltä. Käydään läpi muutamia tämmöisiä malliesimerkkejä. Täällä on muun muassa Tari Haahtela, joka on sitten toisen esimerkin tutkijoita. Mehän käytetään niin kuin mä oon tavallaan tällaista uutta sukupolvea tässä, että mä en tee enää tämmöisiä vertailevia tutkimuksia, vaan mä teen kliinisiä kokeita, kutsutaan biodiversiteetti-interventioiksi, mutta nämä on niitä pohjaa sille. Yksi tämmöinen tärkeä malli tai esimerkki tulee Amerikan Yhdysvalloista. Siellä on vertailtu kahta tuommoista uskonnollista ryhmittymää, amisseja ja hutteriitteja, ja he molemmat on semmoisia perinteisiä, tiiviitä perheyhteisöjä. Ja amissit on varmaan niistä tunnetumpi. Moni varmaan tietää, että he ei käytä mitään nykyaikaisia viljelymenetelmiä, siellä ei ole koneita. Eli se on aika paljon niin kuin käsivoimaa ja sitten on just niin kuin eläimiä käytetään paljon siinä. Hutteriitit, tiivis perheryhmä, mutta he on ottanut käyttöön sitten nämä koneet. Ja siellä on sitten isoja eroja siinä, miten paljon näillä hutteriiteilla on näitä immuunivälitteisiä sairauksia. Allergisia sairauksia, astmaa. Amisseilla heillä sitä ei sitten ole niin paljon. Ja tähän on löydetty selittäväksi tekijäksi sitten se ympäröivän niin kuin elinympäristön mikrobisto.
se monimuotoisuus, erityisesti kodin pölyn mikrobisto, ja se on niin kuin amisseilla paljon monimuotoisempi. Ja siihen vaikuttaa paljon se, että se koko perhe on siellä niin kuin yhteydessä siihen maaperään, viljelysmaahan, ja se tuo sitten sitä sisälle. Ja lapset sitten sairastuu vähemmän näihin immuunijärjestelmän häiriöihin. Sitten tosiaan täältä lähempää tämä toinen esimerkki, Karjala-tutkimukset, tärkeitä. Eli on tutkittu Venäjän Karjalaa ja Suomen Karjalaa ja havaittu samanlaisia asioita. Eli Venäjän puolella on paljon vähemmän allergioita. Ja mitä tähän sitten on niin kuin löydetty selittäväksi tekijäksi, että se elinympäristö siellä on paljon enemmän sitä, mitä se oli meillä niin kuin oikeastaan koko meidän historian ajan, että ollaan yhteydessä siihen ympäröivään luontoon, joka on monimuotoista. Sieltä tulee vettä tosiaan kaivoista ja pienvesistä, kun taas sitten Suomen puolella se tulee kraanasta ja se on kloorattua. Ja semmoista niin kuin kotitarveviljelyä on paljon enemmän. Kodin ympäristö on etenkin siinä lapsuudessa tosi tärkeää. Kollegani Noora Nurmisen tutkimus muutaman vuoden takaa havaitsi, että mitä enemmän siinä niin kuin lapsuuskodin ympäristössä on viljelysmaita, maatalousmaata, metsätalousmaata, niin sitä pienempi on riski myöhemmin sairastua tyypin 1-diabetekseen. Ja puhutaan nyt ihan semmoisesta niin kuin muutaman kilometrin säteestä siinä kodin ympäristössä. Tällaisia satelliittidataan perustuvia tutkimuksia on koko ajan enemmän ja enemmän. Ja tämä nyt näkyy paremmin. Käydään nopeasti läpi, että miten tämä hyvin yksinkertaistetusti voi toimia. Eli meillä on nyt tuolla toivottavasti mahdollisimman monimuotoinen ympäristö, jossa on kaikenlaista habitaattia, on viljelysmaata, metsää, pienvesistöä. Me ollaan jollain tavalla siihen ehkä fyysisesti yhteydessä, ei tarvitse olla välttämättä sitäkään, ilmahan on täynnä mikrobeja. Eli luultavasti voi vaikuttaa ihan se, että me ollaan lähellä sitä ympäristöä. Mutta jos nyt otetaan tämmöinen niin kuin malliesimerkki, lapsi, joka leikkii metsässä, kerää sieltä vaikka niin kuin marjoja ja syö ne, niin hän tavallaan kuorruttuu noilla kaikenlaisilla mikrobeilla, bakteereilla. Ja sitten on todella monia tapoja, millä ne voi vaikuttaa meidän immuunipuolustukseen. Esimerkiksi iholla suoraan nyt tiedetään, että monet bakteerit pystyy suoraan siellä niin kuin muokkaamaan immuunipuolustusta. Mutta sitten jos puhutaan, että menee siitä sitten syvemmälle vaikkapa nenän kautta tuonne niin kuin suolistoon tai sitten syödessä, vaikka marjan pinnalla on mikrobeja, ne menee suolistoon, niin on mahdollista, että sieltä löytyy jotain hyviä bakteereita, jotka alkaa tuottamaan jotain metaboliitteja, aineenvaihduntatuotteita, jotka sitten muokkaa meidän immuunipuolustusta. Ja mitä me meidän kokeissa yleensä toivotaan näkevämme, itse asiassa nähdäänkin, on, että kun tätä tämmöistä, niin kun puhutaan hyvälaatuisesta mikrobialtistuksesta, eli kun se lisääntyy, niin siellä veressä tulehdusta hillitsevät markkerit, puhutaan anti-inflammatorisista sytokiineista, niin ne lisääntyy, ja sitten taas tällaiset tulehdusta kiihdyttävät, eli pro-inflammatoriset sytokiinit, niin ne vähenee. Ja yhdessä sitten, jos näin tapahtuu, niin sitten näiden immuunivälitteisten sairauksien riski voi niin kuin pienentyä. Pohjalla on tosiaan kaksi aika yksinkertaista hypoteesia. Alkuperäinen niistä on tämmöinen hygieniahypoteesi. Ja yksinkertaistettuna tämä nyt tarkoittaa sitä, että jos meillä lapsuudessa etenkin vähenee se yhteys niihin mikrobeihin, monimuotoisiin mikrobiyhteisöihin, niin sitten riski sairastua myöhemmässä iässä näihin immuunijärjestelmän häiriöihin kasvaa. Sitten on tullut biodiversiteettihypoteesi, jota just Tari on ollut mukana siellä niin kuin sanottamassa. Niin siinä otetaan mukaan sitten tämä luonnon monimuotoisuus. Eli tässä tämmöinen, onko tämä nyt 2011 vuodelta jo tämä kuva, niin kun meillä tosiaan toi ympäröivä luonto alkaa sieltä niin kuin lajit vähenemään ja elinympäristöt katoamaan, niin me ollaan vähemmän ja vähemmän yhteydessä niihin luonnon monimuotoisiin mikrobeihin, joka sitten johtaa tosiaan siihen, että meidän kehon mikrobistot muuttuu ja sitten immuunivaste häiriintyy. Ja tämä sitten lisää tosiaan näiden immuunivälitteisten sairauksien riskiä. Tämä on yksi mun lempiesimerkkejä maaperän mikrobien tärkeydestä. Tämä on
tehtaan hiirikoe, ja tässä hiirelle annettiin ilman kautta oikeastaan pölyä, joka tuli joko niin kuin semmoisesta maaperästä, joka oli mikrobistoltaan monimuotoinen, tai sitten semmoisesta, joka oli vähemmän monimuotoinen. Ne hengitti sitä, ja havaittiin, että se tosiaan se biodiversiteetti muulta, eli se, jossa se mikrobimonimuotoisuus oli korkea, niin se muokkasi niiden suoliston mikrobistoa semmoisella tavalla, joka vähensi näiden hiirien ahdistuneisuutta. Eli siellä oli yksittäisiä semmoisia niin kuin bakteeriryhmiä, jotka tuottaa semmoisia niin kuin aineenvaihdunta-tuotteita, jotka vaikuttaa suoraan niiden hiirien aivoihin. Ja tämmöisiä yhteyksiä on varmaan aika paljon meissäkin, ja me ei vaan tiedetä niistä vielä oikeastaan mitään. Tässä on kuva Ruotsista, jostain kaupungista. Siellä jälleen kerran nähdään, kuinka se maaperä on vangittu. No, tuossa sama kuva Helsingin keskustasta. Mä oon 90-luvun alun lapsi ja mä oon hyvin allerginen. Ja miten silloin vielä 90-luvun alussa mun allergioita ja astmaa hoidettiin oli, että puhdistetaan entistä enemmän. Et meille hankittiin kotiin semmoinen ilmanpuhdistin ja kloorattiin. Ja no eihän se nyt hyvin mennyt. Veljeni on samanlainen, että meillä on näitä tämmöisiä niin kuin itse asiassa autoimmunisairauksia. Mun avopuoliso on sitten taas Liettuasta, tässä on hänen kotinsa. Ja hänellä ja hänen veljellään ei ole yhtään mitään, heillä ei ole niin kuin yhtään mitään, niin me ollaan siis samaa ikäpolvea kuitenkin. Ja edelleen siellä hänen vanhempansa harrastaa eli siellä niin kuin kodin ulkopuolella, siis toi on yksinkertaisesti tuolla niin kuin kerrostalo, ja sen kerrostalon pihalla on edelleen viljelysmaa. Ja tää voi monen silmään näyttää vähän semmoiselta niin kuin, neuvostoajalta, mutta mun silmiinhän tää on semmoista, mitä se pitäisikin olla. Eli haetaan siitä pihalta suoraan se tomaatti, ei käsitellä sitä mitenkään suuhun. Sitten mennään meidän ryhmien kokeisiin. Ensimmäisenä, mitä me ennen kuin me mentiin näihin biodiversiteetti-interventioihin, missä me tuodaan tätä luonnon monimuotoisuutta takaisin kaupunkilaisten elämään, niin me ollaan havaittu tämmöisten mattokokeiden avulla, että ylipäätään se niin kuin kaupungeissa se kotiin kulkeutuvan mikrobiaineksen määrä, se on ihan minimaalinen. Eli kun sä tallaat, no esimerkiksi täällä tämmöisiä päällystettyjä pintoja, niin sä et tuo kotiin oikeastaan mitään. Eli kesälläkin, kun se niin kun mikrobialtistus kaupungeissa kasvaa, niin se on silti matalampi kuin mitä se maaseudulla on talvella, vaikka siellä on lunta. Ensimmäisiä näistä tämmöisistä niin kuin kliinisistä kokeista oli tämmöinen hinkkauskoe. Yksinkertaisesti haluttiin osoittaa, että kun hierotaan käsiä maaperään tai kasviperäisiin aineksiin, niin se muokkaa ihon mikrobistoa, sitten suoliston mikrobistoa ja näkyy myös immuunipuolustuksessa. Tämä on ollut semmoinen pohja tälle niin kuin kaikille, mikä sen jälkeen on tullut. Yksi tärkeä tutkimus on ollut päiväkotitutkimus. Siinä ollaan tuotu kaupunkipäiväkoteihin yksinkertaisesti sitä luonnon monimuotoisuutta takaisin, eli korvattu niin kuin, muovipintoja esimerkiksi tuolla oikealla näkyvällä kuntalla, tuotu viljelylaatikoita, hedelmäpuita, kaikkea tuommoista. Ja siellä havaitaan sitä, että tosi nopeasti se lasten mikrobisto muuttuu iholla, suolistossa, ja sitten se näkyy siellä immunipuolustuksessa, eli se tasapainottuu, joka saattaa niin kuin pitkässä juoksussa tarkoittaa sitä, että riski näihin immuunijärjestelmän häiriöihin se vähenee. Hiekkalaatikkokokeissa tehtiin aika lailla samalla tavalla, eli tuotiin sinne niin kuin hiekan sekaan semmoista niin kuin mikrobijauhetta, joka jäljittelee metsän maapohjaa, ja siellä tapahtui samoja muutoksia. Omassa väitöskirjassani mä olisin voinut laittaa tähän, tästä tuli itse asiassa julkaisu juuri tällä viikolla, eikö viime viikolla, kun tutkittiin niin kuin aikuisilla tätä samanlaista. Me kutsun sitä kotiviljelykokeeksi, eli mä laitoin aikuiset kasvattamaan kotona tämmöisissä parvekelaatikoissa. Tavallisia, siellä on hernettä, salaattia, mitä siellä nyt sitten on, valkosipulia. Ja meillä oli 2 eri maaperää. Tuossa näkyy mun erikoisbiodiversiteettimulta, ja sen tehtävä on jäljitellä todellakin niin kuin metsän pohjaa.
Ja sitten control-ryhmä käytti maailman eniten käytettyä kasvualustaa, eli kasvuturvetta. Ja kuukausi riitti siihen, että me nähdään, että immunipuolustuksessa tapahtuu muutoksia. Eli siellä tälleen tarkasti IL-10-niminen sytokiini, joka on anti-inflammatorinen sytokiini, niin se lisääntyi. Samaan aikaan sillä turpeella viljelijällä ryhmällä niin ei nähty mitään näitä muutoksia. Ihomikrobisto muuttui myös siinä interventioryhmässä, eli joka käytti sitä mikrobirikasta kasvualustaa. Tässä tämmöinen nopea kuvaaja, tieteellisempi kuvaaja näistä mun niin kuin, maaperien mikrobimonimuotoisuudesta, eli siellä on oikealla nähdään se mikrobirikas kasvualusta ja sitten tuossa vasemmalla on se turve. Ja nähdään, että tuo palkki on tuolla oikealla paljon korkeammalla, eli se on mikrobistoltaan paljon monimuotoisempaa kuin sitten se turve. Ja minkä takia me sitten on mennyt sinne Itävaltaan opettelemaan asioita, missä sitä kannabiksen siemenmikrobistoa tutkittiin, niin me ollaan otettu myös niin kuin näistä kasvatetuista kasveista näytteitä. Ja me ollaan nyt analysoitu ne geneettisin menetelmin, eli oikeastaan vielä syvällisemmin kuin aiemmin, eli me pystytään nyt näkemään bakteerin sijaan myös niin kuin kaikki, mitä siellä on, sienet, virukset. Ja mä oon mennyt harjoittelemaan, että miten tällaista dataa tulkitaan. Ja mitä mä nyt, mulla on myös ulosteista otettu samat näytteet, ja mä huomaan, että kuukauden viljelyn aikana se niin kuin suoliston mikrobisto se lisääntyy. Tässä oli semmoinen, että mä aloitin tämän tutkimuksen juuri ennen koronaa ja just siinä samaan aikaan. Ja sitten mulla oli tarkoitus ottaa 3 kuukauden näytteet myös, mutta korona iski silloin Suomessa päälle. Ja tutkittavathan alkoi pesemään käsiään. Ne alkoi käyttämään desinfiointiaineita ja haastattelujen mukaan ne alkoi käyttämään myös antibioottivoiteita. Ihan vaan niin kuin pelon takia. Ja yhtäkkiä se niin kuin maaperä, joka tavallaan oli heille siinä niin kuin tutkimuksen aikana jo ehtinyt tulla semmoiseksi tutuksi, ja he piti siitä ajatuksesta, että se muokkaa heidän terveyttään, niin he alkoi pelkäämään sitä, ja he alkoi pelkäämään niitä mikrobeita siinä. Ja mitä mä näen, että saman tien, vaikka siinä oli käynnistetty tämmöinen niin kuin biodiversiteetti-interventio, niin heti kun korona niin kuin nousi otsikoihin, niin sekä ihon että suoliston mikrobisto laskee. Se laskee niin kuin sen baselinein alle, eli tavallaan sen alle, mitä se oli ennen sen kokeen alkua. Ja tästä nyt teen myös julkaisua, että sekään ei tavallaan riittänyt, että mä tarjosin heille lisää semmoista niin kuin mikrobimateriaalia siihen arkeen. Se käsien pesu ja sellainen niin kuin ylihygienisyys, niin se tavallaan mitätöi sen kaiken. Mutta nyt on tarkoituksena selvittää näillä jatkonäytteillä sitä, että miten nimenomaan se niin kuin maaperän monimuotoisuus, mikrobimonimuotoisuus vaikuttaa siinä kasvatettavien kasvien monimuotoisuuteen, ja miten se sitten, kun se siirtyy syömisen kautta, niin vaikuttaako se meidän suolistoon ja sitten immunipuolustukseen. Tuodaan tämä vähän tämmöiselle korkeammalle tasolle, eli tänne niin kuin maanviljelypuoleen. Jos me halutaan todellakin nyt miettiä sitä, että me halutaan lisätä ihmisten elämässä sitä niin kuin hyvälaatuista mikrobialtistusta, niin maanviljelytuotteet on yksi semmoinen hyvä keino luultavasti siihen. No sitä varten me tarvitaan, että siellä viljelysmaassa on sitä monimuotoisuutta. Miten se saavutetaan? Niin kuin joku tässä sanoi, olitko se sinä, joka sanoi, että se maaperä ei enää elä? Ja itse asiassa kaupungissa se on näin, että me nähdään, että kaupunkimaaperät, niiden mikrobimonimuotoisuus, niin se vähenee koko aika. Ja se muuttuu niin kuin kansainvälisellä tasolla koko aika niin kuin homogeenisemmaksi. Eli maaperät ympäri maailman kaupunkien alkaa muistuttamaan toisiaan. Me tiedetään, että maanpäällinen monimuotoisuus lisää maan alasta monimuotoisuutta. Kaikilla kasveilla on omat mikrobinsa, puhutaan holobionteista, eli niin kuin, meillä on vaikka joku kasvilaji ja sitten kaikki sen mukana tulevat virukset ja sienet ja bakteerit, mikrobit, niin ne muodostaa semmoisen kokonaisuuden. Ja mitä enemmän meillä on sitten näitä tämmöisiä erilaisia kokonaisuuksia, niin sitä enemmän meillä on tosiaan sitä mikrobimonimuotoisuutta. Mikrobit ei tuo ainoastaan meille tämmöisiä niin kuin
puolustusjärjestelmän hyötyjä, vaan kasveille samalla tavalla. Eli se, että siellä on vaikkapa niin kuin juuristossa, mä nyt on lähinnä tarkastellut tämmöisiä yleisiä tutkittuja kasveja niin kuin laboratoriossa, niin siellä, jos siellä juuristossa on monimuotoinen mikrobisto, niin ne bakteerit keskenään siellä sitten niin kuin, tekee yhteistyötä ja sitten hillitsee mahdollisia patogeeneja. Ja sitä samaa tapahtuu viljelysmaassa. Joo. Me tiedetään, että kyntömenetelmät, ne vaikuttaa kaikki näihin. Ei itse asiassa ole niin, että kyntämättä jättäminen välttämättä olisi mikrobin monimuotoisen kannalta paras, mutta ei myöskään niin, että sellainen täyskyntö olisi kaikista paras, että sellainen joku niin kuin keskitie on se, mihin pitäisi pyrkiä. Sitten on luomumaat. Tutkimusten mukaan luomumaiden maaperän mikrobistot on niin kuin monimuotoisempia, ja luultavasti tämä johtuu siitä, että siellä käytetään enemmän orgaanisia lannoitteita. Eli siis tärkeää näyttäisi olevan just se, että se lannoite tulee siitä hyvin läheltä sillain, että se olisi mahdollisimman vähän käsiteltyä ja olisi tavallaan sopeutunut siihen niin kuin paikalliseen ympäristöön. Tiedetään myös, että kotipuutarhat on itse asiassa vielä parempia kuin luomupuutarhat. Eli siellä on semmoista niin kuin paikallista variaatiota sen verran, ja siellä ei niin tarkasti kontrolloida asioita, käytetään ehkä niin kuin suoja-aineita, siellä se monimuotoisuus on vielä parempi. Ja sitten se, että kaikki käsittely vaikuttaa, eli mitä vähemmän me käsitellään niitä tuotteita, tuoretuotteita, niin sen parempi. Et meidän pitäisi saada se tuote, esimerkiksi tuossa nyt vaikka omena, mahdollisimman nopeasti sinne kuluttajan suuhun, jotta ne sitten ne mikrobit sieltä pääsisi vaikuttamaan meidän omaan mikrobistoon. Sitten nopsaa käydään läpi, että minkälaista tutkimusta me nyt just tällä hetkellä tehdään. Olen mukana tämmöisessä hankkeessa kuin BIVE, biodiversiteetti-interventioilla hyvinvointia. Me pyritään nyt niin kuin isommalla skaalalla tuomaan takaisin tätä luonnon monimuotoisuutta kaupunkeihin. Ja tässä on kuvia nyt asumisyksiköistä. Me ollaan tuotu kaikennäköistä niin kuin katetta ja siellä on puupölkköjä, on istutettu erilaisia niin kuin sieniä. Pyritään muokkaamaan myös ihmisten käsitystä siitä, että mikä on kaupungissa niin kuin sopivaa esteettistä. Että ollaan paljon keskitytty tähän niin kuin lahoavaan puuhun ja sen mikrobimonimuotoisuuteen ja pyritty niin kuin näyttämään ihmisille, että se voi olla kaunis elementti kaupungeissa. Tässä on mun muutama kohde. Tämä on Helsingin Design-museon ja arkkitehtuurimuseon sisäpihalta tämmöinen alustapaviljonki. Se oli semmoinen pop-up-projekti, jossa tuotiin tosiaan monimuotoinen luonto keskelle Helsinkiä. Ja sieltä mä oon havainnoinut sitten, että tosi nopeasti kun tuodaan erityisesti niitä erilaisia maaperiä sinne, niin se koko ympäröivän kaupunkitilan mikrobimonimuotoisuus kasvaa. Täällä on Tampereelta kuvia. Tuolta siellä näytti aikaisemmin. Siellä on semmoisia kasvulaatikoita, jotka ei vapauta yhtään mitään sinne, mutta sitten sinne on tuotu tommosia erityisiä niin kuin penkkejä, jotka on täytetty monimuotoisella kasvualustalla, ja siellä on reikiä, ja hiljalleen sieltä sitten vapautuu sitä mikrobimonimuotoisuutta. Me ei tiedetä vielä, että vaikuttaako tämä ihmisten terveyteen, mutta toivottavasti jossain vaiheessa. Sitten tiivistetään. Me ollaan riippuvaisia luonnosta. Ei ainoastaan immuunipuolustuksen kannalta, vaan että kyllähän tässä meidän PIVE-projektissa tutkitaan myös, niin meillä on psykologeja mukana, ja että tutkitaan verenpainetta ja stressiä ja sosiaalista hyvinvointia. Mutta immuunipuolustuksen kannalta me ollaan riippuvaisia erityisesti niistä mikrobeista. Maaperän mikrobeilla on luultavasti kaikista suurin rooli, mutta niistä me tiedetään myös hyvin vähän. Kodin ympäristö, etenkin lapsuudessa silloin kun se immuunipuolustus kehittyy, niin se on todella tärkeää. Siellä pitäisi olla sitä monimuotoista luontoa, erityisesti sitä viljelymaata. Tämän mä halusin tuoda vielä tämän mikrobikadon tähän. Eli puhutaan paljon luonnon monimuotoisuuden vähenemisestä, mutta me ei itse asiassa tiedetä paljoakaan maaperän mikrobien niin kuin, lajeista. Tai että kuinka paljon me ollaan menetetty, miten me voidaan ottaa ne huomioon tulevaisuuden suojelussa. Ja on vaikea ottaa niitä huomioon, jos me ei tiedetä, mitä siellä on. Ja sitten vielä tommonen, no ehkä meidän tutkimusta syleilevä kommentti, että biodiversiteetti-interventio on immuuniterveyttä, mutta
oikeasti mä en haluaisi tehdä mitään biodiversiteetti-interventioita. Mä haluaisin, että meidän ei tarvitsisi tuoda jotain erikoismultaa kaupunkeihin, vaan mä haluaisin, että ihmiset olisi koko aika semmoisen monimuotoisen luonnon ympäröimiä. Se olisi semmoisia tuotteita, joissa on sitä mikropistoa, ettei mitään näitä meidän tämmöisiä kommervenkkejä tarvittaisi. Toivotaan, että siihen päästään tutkimuksella ja yhteistyöllä. Kiitos.